siinä rouvaa jännittääkö? No kyllä vähän. Sille kutittelee. Niin. Niin. Pitkään siitä haaveillut. Joo. Ihan mieletöntä. Nyt se tulee niin kuin konkreettiseksi. Niin, pääsee yleisön kanssa kohtaamaan. Just näin. Ja upea bändi ja kaikki. Niin. Yleisöä varten. Just näin. Keikalle oot menossa. Yleisöksi. Saa mennä. Tää on videoa. Tätä on suunniteltu pitkään. Ja nyt se on vihdoin täällä. Huippuja, kun esimerkiksi äskeisessä biisissä soolon soitti Mikael Jaakobson. Ja hänestä ison viulun varressa Antti Lötjönen. Legenda ja kaikki tyyppi. Ja rummuissa kaunis ystäväni Jaska Lukkarinen. Saksafonissa ystäväni, kämppikseni, mä ei kerrota tästä enempää, mutta hei, Pope Puolitaiva. Eikä tää, joo, otetaan seuraava video. Mikä teillä on? Hei, miten teillä menee? Wow, hienoa. Tää on nyt sitten oikeesti meidän viimeinen biisi. Ihan sairaan!
ihan hyvä keikka. On ihanassa humalassa. On hyvä keikka ja ihan mahtavaa. Sitä on tämmönen luokkakokous. Ei, sä oot vaan, mutta täällä oli siis kaikkia tuttuja ihan helvetistä. Niin. Semmosia vanhoja jotain Pohjanmaa tuttuja. Se kuvaan. Kuvaan. Joo, siis miehän unohi ihan kertoo itse, missä mie kävin. Mie kävin siis Jay Cortehiston debuttilevyn levyjulkkareissa, siis ihan mieletön meininki kaikin puolin. Ja Jose Mäenpää, Josen pimeä puolit näin eka kertaa livenä ja oli siis ihan mieletön. Eli kaikille ihan käsittämättömän iso suositus joka ikiselle teille. Ja siis nyt koskee poskia, kun me on niinku hymyillyt tässä silleen kaksi kolme tuntia, koska oli niinku niin hienot keikat. Hyvää musiikkia, hyvää meininkiä, taitavia soittajia, siis ihan mieletöntä. Sitten on täällä Helsingissä, tässä erottajalla tämmönen Nukketeatteri Sampo, ihan mielettömän hauskat tilat. Eli kaikenlaisia mukavia paikkoja löytyy. Mutta joo, ihana löytää uutta musiikkia, minä suosittelen teillekin. Jay Cortehisto ja Josen pimeä puoli. Nyt me menen hyppään autoon ja laitan musiikit soimaan.